Hei vaan taas kaikille, tervetuloa jälleen kerran Super Mario Maker torstaan pariin. Mennään sori jälleen kerran pelaa, mulla on jälleen kerran vähän hoppu. Mulla on jotenkin musta tuntuu, että mulla oli liikaa hoppu ollut niin nyt viime päivinä. Whatever. Okei, mennään sori korses. Let's play teidän kenttä jälleen kerran. Jälleen kerran, mua kiinnostunut notifikaatiot. Anna olla. Mä ajattelin, että mä voisin pelata tyylin yhden teidän kentän, riippuu totta kai miten pitkä se on. Ja sitten mä voisin hypätä noihin eventtikenttiin. Musta olisi kiva päästä niitä pelaamaan, koska niitä muistaakseni on kanssa tullut jälleen kerran lisää. Niin se olisi kiva päästä näkemään, että mitä uusia siellä on tullut, koska niitä mä oon tosi paljon jäänyt jälkeen niissä mun eventtikenttipelailussa. Mä ajattelin sitä, että mä pelaisin niitä enemmän kuin näitä teidän kenttiä, mutta te olette niin jääneet, että te olette laittaneet mulle niin paljon kenttiä, että mulla on ainakin pelattava. Joten Gorse Jere 2, let's go! Hei, jollakin suomalaisella oli vielä kaiken lisäksi toi World Recordi, Go Suomi, ja sitä rataa torilla tavataan. Wait. Onks tää... Hoopini! Mä luulin, että tää on niinku scrollaava kenttä, mutta... Onko tässä olemassa niitä vertikaalisesti scrollaavia kenttiä? Bam! What you gonna do? Okei, eli mun pitää näyttävästi päästä alaspäin. Okei, anna mennä, blup! Yeah! Tehkää hommanne, oh god! Jesus! Oh god, toi oli virhe, tota apapapa. Älä tule sitä, bullet pili, hämä! Yeah! Mä saan hoittaa sen. Se on lähellä. Se on vähän liian lähellä. Miksi nuolee alaspäin? Mä en usko sua. Mä en luota sun. Oh god! Okei, okay. Mun pitää löytää B-blogi jostain. B-blogi, where are... Okei, okay, Mario näkee väsääti. Oh, siinä on B-blogi. Mä voin kantaa sitä tässä. Tonta kenäntä nuolia oli. Aivan, hyvä. Oh god, no. No, Hammer bro! No, what the fuck? No! Mä olin niin lähellä! Mä innostun niin paljon tuossa saakeli conveyor beltissä, että mä olen pakko niinku olevan hirveellä kiirellä yrittää päästä sinne. Okei, mä pystytään! Mä olisin jo toivonut, että mä olisin päässyt ekalla, mutta okei, en sitten. Ei aina pian onnistuakaan. Ei pian aina onnistu ekalla kerralla. Niin kuin ei mun hiuksetkaan. Mikä ei onnistu ikinä ekalla kerralla, joten se on fine. Mä näkään tapoin bullet peliä vielä huomaamatta, joka on tosi kiva. Okei, hyvä, räjää. Apua, Jesus. No. Mä jätän ton siksi aikaa. Mä en luota. Mitä vittu skillejä? Skills are the bress. Mikä on bress? Sana on bress. Mä en sano best ja jotain muuta, niin se yhdistyy bressiksi. Okei, mä tiedän. Okei. Nyt otetaan rauhassa. Meillä mitään hätää maailmassa, elämässä, ei missään, joten mä otan tän rean rennosti. Rennosti otetaan hoppade. God damn it, no. Oh, kiitos tosta sopparista. Vitsi, teitä sangli moolea. No, hammer bro. No mä oon menossa, tonne. Okei, mä menin sinne. Oh, checkpointti. Oh, tää näkee vähän pidempikin. Mikä täällä on? Mä säkeen, yeah. Mä sääkin heti, että oliko tässä niinku joku mitkä insta-kuolemeelle kerran niinku... Oh god. Tää on tosi pelottava. Oh god! Mua pelottaa niin hirveesti! Okei. Nyt aletaan. Oh god! Mä eikä mä painan väärän suuntaan. Melkein kuoli. Oh god! Mä vihan näitä. Please, osu siihen. Kiitos. Okei. Okay. Tää on mennyt yllättävän hyvin. Siis ihan niinku pakko saada omastakin mielestä. Oh god damn it. Heipi! Nice, hyvä Mario. Mario, meillä on niinku yhtä. Meillä on vähän niinku velikset. Mä oon velkeä kuin Luigi, mutta en ihan. Boosh! Voisi olla Luigi. Voisi olla. Mulla on viikset. Mun varmaan pitäisi värjätä mun hiukset vihreiksi. Tai sitten mä ostaisin sen Luigi käpin. Se oikeastaan periaatteessa varmaan yksi ainoa, että sä hankit sen Luigi asun ja sä oot insta Luigi. Ja mun ei tarvitsisi ostaa niitä teko viikset, koska mulla on oma viikset. Hei, mutta toi oli tosi kiva kenttä. Toi oli tosi hyvä. Jee! World Recordissa jäänyt yli 12 sekuntia. It's okay. Mä voisin laittaa, mitähän mä laitsin. Joku pelaaja on laittanut tonne. Nice. Okei. Okay. Elikkä jälleen kerran piirti jotain superhienoa. Mä laitan sulle tollasen. Koska se on sitten näin. Tästä tulee tosi netti. Aivan supernetti. Mä en ole täysin varma, mitä mä teen. Jälleen kerran päästään siihen vaiheeseen, että mä en tiedä yhtään, mitä mä oon tekemässä. Ja sitten tolla tehdään tällaisia. Ei, toi oli tosi huono idea. Tosi huono idea. Mä en tiedä yhtään. Mä yritin ruveta tekemään niinkun tollasta, sanoin, tommosta niinkun varjostusta, mutta se ei niinku onnistunut, joten nyt tämä näyttää vaan sotkulle.
Vähän niinku kaikki muutkin jutut. Nää jutut kaikki näyttää sotkulle. Näin. Näin. Oh god. Oh god. Nyt mä tein kyllä hienosti. Mä piirrän ton mitkä. Yeah boy. Yeah boy. On vittu ikinä näy hienompaa vittu peukkoa vittu kuin mun piirtämä peukku. Mun piirtämä peukku vaan kaikesta paras. Ja you know what, se on vaan paras. Kukaan ei voi väittää, että se olisi parempi kuin toi, mikä tossa on esimerkiksi piirretty. Tai niinku, joka oli valmiiksi tossa tommonen stämpi. No. Tää on paljon hienompi. Te tuutte näkemään sen, kattokaa. Joo, tulee. Kattokaa. Ei koki paljon hienompi. Se on toisin päin. Mä vaan niinku vähän. Se oli näin, niin mä käänsin näin. Jesus Christ, mä oon hyvä. Miten mä en tiedä mistä, mutta mulla on tullut hirveä niinku narsistinen fiilis. Okei. Okay. Se oli kiva nopee. Eli etetään seuraava vielä. Otetaan toi. Elikkä, miksi mulla niinku on ollut sinällään tosi kiire nykyään? Johtuu siitä, että mulla on niinku tosi paljon päätöksiä ollut elämässä, mitä mun pitää nyt tehdä. Ja se on se, mä en oikeastaan kehtaa niistä puhua, koska se on niinku semmosia, ne on vähän niinku, ne on mun henkilökohtaisia asioita enemmänkin, ja mä en oikeastaan halua niitä niinku niin paljon kuitenkaan tuoda tässä videoissa. Noob level! No mä uskotaan sitten. Niin mä en kuitenkaan halua niin paljon paljastaa musta, mutta niinku mä aina oon sanonut, että mä yritän puhua mahdollisimman paljon itsestäni näissä videoissa, koska musta tuntuu, että se niinku, se vaan pitää semmosen niinku keskustella auki, ja te voitte keskustella niinku mulle. Ja voitte olla vaikka silleen, että hei mä oon samaa mieltä, niinku tossa asiassa mitä puhut. Mutta taas sitten, jaha, really? Ois pitää arvata. Kerrataan tämmönen kenttä ja mä vähän epäilin jo valmiiksi, että tää on tämmönen kenttä, mutta mä en osannut. Mä ajattelin, koska toi viime kenttä oli semmonen kivan hassun hauska, niin mä ajattelin, että tää ois voinut olla semmonen, mutta no. Mä menin tissaan! Miksi mä tein tuon saman virheen uudestaan? Mä menin täsmälleen samaan paikkaan sille. Juu, kyllä mä tässä pääsin. Okei, nyt pitää vaan muistaa pitää mielessä, että hei, älä mene tuohon, älä tipu tonne, vaan mene tuossa yli. Näin, ja sitten tonne. Mä epäilen vahvasti. Okei. Okay. Oh, what the fuck? Outois persaa osumaan tohon. What the fuck? Jesus, kuole! Mitä noilla blokkeilla, B-blokkeilla oli mitä järkeä? Okei, tässä Yoshi. Sure. Tule mukaan. What the fuck? Okei, täällä on paljon tyyppiä. Täällä on joku vitsi Bowserin superparty. Jesus! Oh god, Yoshi! No. Täällä on liikaa asioita meneillään nyt. Oh god, 2 kamekkia, 1 000 000 Bowseria, 586. Mitä mä tiedän? Okei, siellä on pomppu. Oh god, Jesus! Bowseri! Jumalauta! Bowser meinas olla vaan sille, että lol, minä voitan, sillä mä menen ite tonne maaliin. Ois ollut hauska, kun Bowser olisi niinku komplittanut kenttä ja Mario se olisi, joka kuollut tosta. Mario olisi saanut one upin Bowser ja Bowser olisi sille, lol. Mä siisti, jos ne lisäis tähän sen, että ne lisäis niinku muita pelattavia havain siinä mielessä niinku, että esimerkiksi voisit pelata Bowserilta, jos voisit pelata Baby Bowserilta. Totta kaihan on olemassa nämä ne asut, mitä tässä on, mutta niinku täysin erilainen niinku se ite. Niinku se tydemi, mikä tuossa niinku se niiden muovit olisi erilaiset. Bowser ei voisi hypätä esimerkiksi niin korkealle kuin Maria bla bla bla. Ja sit se voisi sylkeä tulta. Olisi tosi kiva, jos ne pystyisi lisäämään semmosia. Se olisi tosi niinku semmonen niinku hyvä lisäys. Tai sen mä tiedän. Niillä varmaan ne pystyy melkein tekemään mitä vaan tällä pelillä. Koska tää peli on vaan ollut Nintendo semmonen niinku hyvä poika niinku tällä hetkellä. Niinku, okei, sorry. Mä en tiedä mitä mä puhun. Mä oon jotenkin sekaisin tänään. Mitä mä olin edes tekemässä? En mä tiedä. Multa hävisi ajatus kesken kaiken päästä. Noin, okei. Okay. Mä teen tälleen. Okei. Mä en tiedä yhtä mitä mä tekemässä. Mut jotain mä oon tekemässä. Okei. Mä teen tämmöstä. Se on okei. Okay. Ei goddammit, mikä toi edes on, minkä mä piirsin tonne? Mä yritin niinku lähteä piirtämään Bowseria tai jotain niinku ulkomuisista, vaikka mä se äsken just näin, mutta mä yritin vaan piirtää se niinku ulkomuisista, että hei, että mä voisin yrittää niinku piirtää Mario, ei kun Bowseri, mutta se niinku toi pikkunen otosta lähes vaan silleen hirveen äkäisenä. Okei, toi oli kanssa, toi oli taas vähän liian random kenttä, josta mä en niinku sinällään ite tykkää. Koska sä oot vaan laittanut asioita tonne, jotka tuntuu vaan siltä, että ne vaan, sä vaan voit laittaa niitä, joten mä en sinällään niistä hirveästi välitä.
Mutta siltikin, kiitos, kiitos kentästä. Sain läpi. Se on se pääpointti. Mä sain sen läpi joten, ja mulla on aina hauskaa pelata kenttiä, jotka mä pääsen läpi. Okei, okay, play. Wait. Eikö Corsfordin kautta me päästään sinne? Herran jessas, mitä mä oon? Mä yritän... Eikö, wait, what? Mä haluan päästä sinne, vitja, Jesus! Missä mä pääsen sinne? Ei, mä en halua notifikaatiot! Herran jumala, tosta! Herran jessas, mä oon täysin idiot. Okei. Okay. Juju Yashaki's Big Adventure Toadette. Nää on kyllä kivoja. Mä haluan kyllä katsoa. Oh, tässä on Twilight Princess kenttä. Mä haluan kyllä tuon pelata, koska mä haluan Twilight Princessikin pelaa kanavalle. Se olisi niinku hypätä aasinsiltana Twilight Princess tähän. Tai toisaalta Twilight Princess jakso ei ollut viimeksi ennen tätä, mutta... Oh, yeah, mä oon linkki! Mutta ei, come on, se olisi pitänyt olla se... Okei. Okay. Come on, eikö olisi mitään secrettiä siellä? Come on, come on, come on. Ois voinut olla. Mä teen tuolla paljon asioita, koska tää on niinku loputon. Joo. Tää oli hyvä. Okei, mä en pääs sinne. Okei. Okei. Sure. Mä olen pelkkä linkki. Mitä mä niinku oikeesti... Yritänkö mä päästä niinku karkuun tuolta... Sieltä... En mä tiedä. Mä oikein tiedä, mitä tää yrittää kertoa mulle. Jee! Nyt vaan tää! Mä olisin varmaan saanut tää asuun jo, kun mä heittäisin sen mun oman Wolf Amiibon sieltä. Mä koira. Niin, mä olisin varmaan saanut sen niinku sen... Tämän asun sillä. Mutta taas kun mä oon ollut silleen, että... Mä en oo käynyt ottaa sitä paketista ulos, sitä Wolf Amiibo. Joka on sinällä vähän typerä, koska... Niin. Se on niinku sinällä, että miksi et haluu näytille sen. Mä haluaisin laittaa sen näytille, kun mä en vain niinku... Jotenkin mä en vain jaksa niinku välittää siitä, että mä... Niinkun... Oh, nice! Niin mä en jaksa välittää siitä, että mä ottaisin sen poikkeen niinkun... Tosta paketista, koska niinku silleen... Mä kuitenkin vaan laittaisin sen sinne takaisin. Mitäs täällä on? What is here? Onks täälläkin secretti? Täällä on secretti. Tosta mä pääsin vaan takas. What the fuck? Oh! Okei. Jesus! Hui shaisha! Okei, no mä... Oh god damn it, mä... Mä idiotti! Fuck you! Vitsi sakli, kuupa! Rikos se! Mä oon idiotti, mä vaan jäin kahtomaan, mä en tajun ollenkaan, tai se, okei, mä tajusin, toi ampu tuolla noita juttuja, toi niinku toi kuupa tuolta ylhäältä, mut sit mä keskityin liikaa kahtomaan tohon, että mitä täältä on vaattu, että mä oisin kerennyt ehkä, jos mä oisin vaan niinku juossut tarpeeksi nopeasti. Mä yritän nyt kerätä sinne. Speedrun! Jesus! Oh. Yes! Ota siitä vähän huumoria. Ottakin siitä. En mä mitään kuupia tarvi. Mutta tossa taas näkee sen, että niin kun on tehty semmonen... Oh god. Oh god. Oh god. Minne mä oon menossa? What the fuck am I doing? Mitä mä oon tekemässä? Ihan oikeesti. Mitä mä oon No mä voisin hypätä kuupaan. Se on ok. Mä voisin hypätä kuupaan. You know what? Se on täysin fine. Se on fine kuolla niinku kuupaan, koska kuupa on niinku semmonen hyvä bro. Se on hyvä bro. Okei, mä en oikein tiedä. Pitikö mun mennä tohon putkeen tai jotain? Ainakin olettaisin, että mun piti mennä tohon putkeen, mutta... Auta armeisen, mä tiedä. Mä tiedä, mitä nää haluaa multa. Oh god. Yes! Okei. Okay. Okei. Okay. Uusi yritys! Kyllä mä pystytään tähän. Yhdessä! Läpy! Läppäsittekö työ? Mä toivon, että läppäsitte. Okei, okay, mun näyttävästi pitää mennä tuonne putkeen, mutta mä en vaan niinku pysty pääsemään sinne vielä. Jesus! Mä... Sakli, hemmet! Oh god damn it! Jesus, sakli, vitja! Sakli... Mä olisin luullut, että mä olisin kerennyt ennen tota niinku hyppäämään sen päälle. Oh god, tää alkaa mennä... Jesus! Niinku toi ei ole vaikee, mä vaan yritän hätiköjä, koska mulla on hoppu. Mä yritän vaan hätiköjä. Eikä vaan pitäisi yrittää ottaa joskus elämässä rauhassa. Ihan vaan joskus. Vaikka mä oon yllättävän rauhasta ottanutkin, vaikka varsinkin pääsiäinen, että... mä selitin ihan toisessa videossa... Oh god! Mä selitin ihan toisessa videossa Kingdom Heartsa muistaakseni, että niin kun... Koska se oli niin kun video, mitä mä periaatteessa nauhoitin ennen tätä. Mä en tiedä, miksi mä aina kerron teitä, mitä mä videota mä oon nauhoittanut ennen ja mitäkin. Koska se antaa niinku sinällä hassun kuvaa siitä, että... Oh god! Oh god! Oh god! Oh god! Jesus! Jesus! Oh god! Fuck! Jesus! Oh god! Damn, what the fuck! Mitä tää tapahtuu? Okei, okay, hyvä. Hyvä. Come on. Come on, die! Die! Kiitos! Järjestäs. Anna mulle se! Mä haluan sen, kiitos. Ja mun pitää päästä kyytiin. Nyt mä hoitelen tän linkillä. Hihi! Ylöspäin.
Niin mä pääsin sen otin tosi rennosti siinä mielessä, että mä en nauhoittanut yhtään videota. Mulla oli aivan liian kova stressi päällä ja mun oli pakko saada niinku nollata itteni. Niin mä en tehnyt yhtään mitään niinku mun kanava eteen, joka sinällään vähän ahisti mua itteni. Mut samalla se oli tosi rentouttava, että mun ei tarvinnut niinku stressata siitä. Okei! Toi oli jännä! Miks Bootsi? Mikä susta tulee? Jee, mun sitä liiva! Tämä, Wolfami! Ja mä menetin sen justeet. Okei, mä en edes... Ui, shaisse! Okei, siellä on semmonen... Ah, piilon! Okei! What? Oh, mun pitää saada se tänne. Jee! Yeah. Kiitos, kun avasit tämän oven. Minnekin liian? No mä oon menossa. Okei. Ui, Jesus! Oh god. Okei. Hyvä. Hoitele ne. Hyvä. Kiitos. Ei oo enempää. Please. Älä sano, että siellä on enempää. Okei. Tää on yllättävän pitkä kenttä. Herranjestas. Nää eventtikentät on alkanut enemmän tulevan pitimiksi. Jehehehe. Sä näyttäis siellä, kun se ois dry humpanut saakeli niinku lipputankoa. Mutta yes! Me saatte läpi. Nää on oikeesti, mä vaan rakastan miten hyvin nää on tehty nää kentät. Mä rakastan miten hyvin nää on tehty nää eventtikentät. Nää on niinku just tehty sillä tavalla niinku pitäisikin Mario Maker kentät tehdä. Ja mä toivon, että kaikki pelaatte noita eventtikenttiä niillä, joilla on Mario Maker. Ja te niinku näette siitä mitenkä niinku level designi tehdään oikein, koska nää tekee tosi hyvin asioita. Okei, mulla on, ai mä en tajunnut, että se oli tossa alussa mikä meni tonne sisälle, se oli niinku mä menin suden sisään. Ovella. Mutta anyway, kiitoksia taas, kun olette mukana, jos tykkäsit. Jos tykkäsit, mä olis tykkänyt tuota alapuolta, arvostaa todella sen teette. Mutta kaverit, jotta olisi kelle vaan, mutta olisiko se oikein kauneen nähdä taas ensi kerralla, ja se on moi moi!